Eikä sä kattelet, koska mäkin on... En mä katso muita, en mä skannaa ketään, mutta... No kyllä mä ainakin... Kun mä humallun tarpeeksi, niin se on ihan hyvä turvallisuuskeino. No, että kavereita voidaan olla ja tälleen näin, mutta sitten jos puhutaan, että pitäisi jotakin niin oikeasti tehdä, niin mies sitten etii siihen semmoinen kaveri, joka pystyy sen sanansa pitämään. Ja mä näen, että siellä on mun kaveri tappelee jonkun kanssa, tiedätkö, hirveän nyrkit lentää, niin en mä kyllä siis usko, että mä hirveästi lähtisin miettimään, vaan mä menen mukaan sinne nakittamaan, ja sitten kun tilanne on ohi, mä sanon, mikä tää juttu on, ja sitten jos mun kaveri sanoo, no joo, itse mä aloitin, mä sanon, no voi vittua, tiedätkö. Tervetuloa uuden podcast-jakson pariin. Suba-kanava, jos tykkäät tästä jaksosta. Muista toki myöskin peukuttaa videota sekä laita notificationit päälle, jotta et missaa seuraavaa jaksoa ja kerro tästä kaverillesi. Sekä description boxista löytyy linkki treeniohjelmatarjoukseen, josta saat hintaan 89 euroa yli 10 treeniohjelmaa ja yli 30 erilaista ruokavaliota. Nämä treeniohjelmat saat loppujääksi itsellesi ja ohjelmia löytyy ihan aloittelijoiden treeniohjelmasta, lihasmassan kasvatusohjelmiin, voimatasojen nostamisohjelmiin sekä löytyy erilaisia diettejä, kuten esimerkiksi kovaydindietti, sitten löytyy carb cycling dietti, jossa säädellään vähän hiilihydraatteja, löytyy ketoosidiettiä, löytyy erikoisohjelmia esimerkiksi käsien kasvatukseen, pohkeiden kasvatukseen ja jopa se ohjelma, jolla minä itse tällä hetkellä treenaan, eli Dorian Yatesin High Intensity Training Method, jolla on voitettu jopa 6 maailmanmestaruutta, eli tällä kyseisellä ohjelmalla on paljon meriittiä. Joten klikkaa description boxissa olevaa linkkiä, hankit tämä paketti itsellesi, sä et tule katumaan ja sä tulet kiittämään itseäsi sekä minua myöhemmin. Tsemppiä treeneihin ja nähdään podcastin parissa. No, nyt nykyisin kuunnellaan tuolla aamulenkillä jynkkyä. No, kyllä. No, laittaa jynkyt kuulokkeihin soimaan ja lähtee kävelylle, niin testosteron tasot lähtee nousuun. Pro-salaisuuksia. Paljon sinä vedät testoa? Mä en vedä testoa, mä vaan kuuntelen Pornhubin äänikirjana. Mä kuuntelen pornoa nimenomaan. No. Vittu. Vanha-aikaista kattoa, mä kuuntelen pornoa. Miksei sitä ikinä, nyt kun te olette niitä vanhemman luokan kavereita tästä, niin te aloititte sen touhun, kuten myös minäkin, niin lehdistä sun muista, jossa ei ollut ääntä. Miksi ei kukaan yhdistänyt, laittoi jotain voihkintaääniä kuulokkeihin ja sit katteli niitä jallulehtiä sun muita? Eikö se ollut vähän niin kuin... Ehkä tämmöisiä ääniraitoja ei ollut tarjolla silloin. Että... Business-idea olisi ollut miljoonia sulle tienata. Kuuntele tätä, kun luot lehteä. Intipo-idea olisi myynyt niitä. Silloin kun oli skidi, jos jollain oli vittu pornolehti, niin siis sehän oli vittu, se oli tosi kuumaa kamaa vittu. Me mentiin varmaan tyyli 10 äijää, mentiin yhdessä, katsottiin vittu tahmasia sivuja, siellä käännettiin sivuja. Ei porno ollut, niin kuin, ei sitä vaan ollut. Sehän oli varmaan joskus silloin, kun rakennettiin puita jonnekin majoihin ja sun muuhun, niin nehän oli... Joo, kyllä, nimenomaan. Ja piilottaa niitä ja pojat siinä... Kyllä. Kimpassa. Siis joku oli löytänyt jostain lehtiroskiksesta jonkun vanha jallu, niin vittu, sitä ihaltiin. Siis mä muistan, meillä oli semmoset pelikortit, mitkä oli pornopelikortit, ja ässät oli aina pilluja, ja ne oli niinku, pillu oli niinku spread wide open. Niin siis mä katoin joskus nuorena, mä en tiedä, onko se ollut 8-9 vuotta, niin siis mä saatoin vartin, niinku, wow. Mä muistan, mä vaan niinku, mitä vitsi. Mulla on tähän helvetin hyvä. No kerro. Rullaako se nauhoitus? Nauhoittaa, aina mennä vaan. Multa takavarikoitiin yläasteella markkinoilta ostetut semmoiset pornopelikortit. Ja fysiikan opettaja, olisiko se ollut, no nimenkin muista, mutta nyt mainihet tässä yhteydessä, niin se takavarikoinen kortit. Sitten se lähetti, me oli varmaan sain ne joskus, tässä ihan ykkösvuosina sitten takaisin, kun sama opettaja opetti pikkusiskoa lukiossa, niin lähetti pikkusisko mukana ne minulle takaisin kortin. Paha. Ai. Oliko ne vielä niinku ehjät suoraan pakasta vedetyt kortit, vai oliko ne vähän kuluneemmat mitä aikaisemmin? Niitä siis toisin sanoen varmaan tarkoitettu, että oliko ne sellaiset tahmaset? Niin. No, kyllä ne hyvin semmoiselta niin kuin pakasta vedetyltä vielä vaikutti, että ei niitä ole kuin ehkä korkeintaan silmäilyä. Niin ne ei ollut käytössä vielä, unused. Ne on varmaan siinä pölyttyneenä ollut
asiallisen opettajan pöytälaatikossa sitten odottamassa oikeita tilannetta. Joo, aina tyylisillä välitunneilla opettajana. No jos mä vaan pikkusen vilkaisen tästä. No, ihmisiähän nekin on. On, kyllä. No. Mulla oli, oliko mulla 7 vai 8 luokan valvoja. Se oli just valmistunut. Ja mä olin niin kuin sen ensimmäisen luokalla. Se oli 23 vai 22-vuotias Priidu. Ja siis, no, todella vetävän näköinen. Ja mä muistan, jostain mulla meni sen kanssa niin kuin patajumiin. En ollut kaikkein parhaiten käyttäytyvä ihminen silloin. Mä sanoin sille jotain, että fuck you. Niin tietysti se otti mua hihasta kiinni ja vei mut ulos luokasta. Ja sanoi, tiedätkö sä edes mitä toi tarkoittaa? Ja mä olin ihan kalmanvalkoinen. No viitto tiiään. Niin. Ja tiedät, että se tarkoittaa nussi itseäsi. Mulla tuli sellainen olo, että mitä vittua tässä, mutta mulla tilitettiin kuin pikku poikaa siinä. Ja eihän mä en sitä oikeasti tajunnut, mitä se niin kuin vittu oikeasti tarkoittaa. Siitä tuli jälkiistuntoa. Tuo oikea äijä olisi ottanut se silleen, no viitto, kyllä mä tiedän, mä voin tulla näyttää sen. Mä olin vähän liian skidi vielä silloin. Olitko ongelma lapsi koulussa? Sä olit jälkiistunut paljon tälleen? En siis tota, mä olin ehkä vähän sellainen, en mä ollut mikään sellainen niin kuin, mä ehkä olin häirikkö. Siis mun silleen, että jos joku vähän aloitti jotain, niin sit mä olin varmaankin se, ketä lopetti sen. Mä vein sen sit niin kuin astetta next levelille. Mä luulen, että Toni oli varmaan vähän särmämpi kuin sulla. Eikö sulla vanhemmat poliise, muistaaks mä oikein? No, kerro mulle, mihin se vaikuttaa. En mä voisi kuvitella vaan, että jos on poliisi, niin siellä on tietynlaisia sääntöjä. Se tuntee lain kouran. Kyllä me kuulin niin kuin monesti, että poliisin pojat on pahimpia. Ajaa. Me sai 7-luokalla, niin tota, tuli mieleen tuosta Allanin jutusta, niin me sai järkiistuntoa, kun miettii sen verran radikaalin vedoja, niin tota, luokan ikkunan aukasi ja huusin 60-vuotiaalle uskonnonopettajalle, että hyvä perse. No oliko sillä? No eihän sillä ollut, mutta, niin piti varmaan esittää vähän muiden luokan pojille sitten. Niin tota. Allan, se oli 60-vuotias. Milloin sä näin 60-vuotiaalle? No mutta hei. Kun tässä nyt on itsekin päällä 40, niin kyllä se voi 60-vuotiaallekin hyvä perä olla. Se on toi, signaalit vähän vaihtuu, muuttaa niin kulmaa, kun ikä alkaa tulla. Niin ja se on se kauneus on katsojan silmässä. Aivan, kyllä. Eli alkaa se 40 jälkeen ne rypyt kiihottaa sitten vai? Ei, en mä sitä sano, mutta ehkä se on silleen, että sellainen ihan niin kuin 18-vuotiaan perä ei kyllä enää. Joo, ei kyllä mulki on, mä en ole itse oikein niin kuin sille aikuiselle, niin mulla on ikinä niin kuin mikään pikkutytöt kiinnostaa. Mä tykkään naisista, en tytöistä, tiedät sä, että ei sellaista pikkutyttöä. Mä en ikinä voisi olla esimerkiksi sellainen, vaan niin kuin mä on näkee sellaisia rikkaita ihmisiä, varakkaita miehiä, jotka sit aina päivittää sen uudestaan 20-vuotiaan muijaa ja se 5 vuotta menee ja sitten taas pitää päivittää uudempaan, nuorempaan versioon. Niin mulla ei yhtään semmoinen pikkutyttöluukki kiinnosta ollenkaan kyllä. Kyllä mä haluan, että se on noin. Niin en mä sitä sano. Mä tarkoitan varmaan, että silleen niin kuin sopusuhtaiset, kun ikä nousee, niin alkaa katsoa vähän eri lailla eri ihmisiä, mutta kyllä en mä kyllä 20-vuotiaalla mitään 40-vuotiaalla katsonut. Että kyllä ne silloin oli ikäloppu jo haaskoja, että ei vittu tuollaista mistään hinnasta. Mutta nyt kun on 40, niin kyllä ne 40-vuotiaat riidut näyttää ihan jumalattoman hyvältä. No kyllähän se silleen varmasti menee, että niin tota, kyllä varmaan katot peilinkin, niin sama 20-vuotiaan Allanihan silloin. Sinähän se sanoit, kyllä. Siinä se on juuri näin. Ne vanhat tutut kasvaa siinä mukana, että eihän se niiden näkö muutu siinä. Kyllä, ihan aina totta. Aina näköisiä. Mennään tästä seuraavaksi, se on aika hyvä aloitus. Mennään päivän aiheeseen. Meillä on aiheena, että mitä on olla mies? Ja nyt mä halusin nimenomaan vähän teitä vanhempia sankareita tähän. Niin kun meillä on muutamia kysymyksiä. Vittu, tää tuo ikäkortin tähän uudestaan ja uudestaan. Hei, mä täytin 30 kanssa. Kyllä mäkin alan pikkuhiljaa pääsemään siihen niin miesvaiheeseen. Tämä ei Timo nyt lukenut siinä viestissä niin kuin tässä puoli tuntia sitten, että tuutko mukaan, että tarvitaan vanhempia ihmisiä. Senioreita. Tämä saakin niin huijaus, että me nyt ollaan. Meni ikään rasismin puolelle tämä koko homma. Mä just täytin 17.30. Että niin,
No, ei heti, vittu, olisi vanhin meistä kaikista. Mä täytän 13.5.43. Voi jumalation. Joo, se on olisiko nyt. Olisiko tuo pitänyt jättää mainitsematta? Mähän on tasaisin niin kuin ikävälein tässä. Että... Joo, 37 vuoden välein menee näppärästi. No hei, mitä te luokittelette niin kuin miehen velvollisuudeksi? Mitä on niin kuin miehen velvollisuudet niin kuin ylipäätään niin kuin yhteiskunnassa? Kun esimerkiksi, nyt otetaan vaikka semmoinen, että naiset, lapset ensin, niin kuin pitää pelastaa naiset, lapset ensin. Se on miehen velvollisuus, tai ainakin yhteiskunnassa ajatellaan näin, että miehen velvollisuus on kuolla pois tässä tapauksessa, niin kuin basically, you know. Se on aika raakaa, mutta mitä muita asioita te pidätte tai näette, jos te ette hyväksy tuota, että miksi miehet on alempiarvoisempi kuin naiset tällaisessa tilanteessa, niin mitä te pidätte sellaisena miehen velvollisuuksina? No, Toni voi aloittaa nuorempana, niin mä komppaan sitten vanhempana. No, semmoinen ihan yleinen velvollisuus on, mun mielestä on, no kaikki tietää sanansa mittainen mies. Niin se kyllä minun mielestä kuuluu ylipäätään velvollisuuksia, että mitä siihen puhut, niin se on sitten kanssa niin kuin valmis tekemään ja teet ne asiat, että on semmoinen tyhjän länkyttäjä, niin minun mielestä siinä niin kuin jaetaan jo niin kuin, jaetaan niitä mieskortteja sitten. Niin, tai esimerkiksi kun sovitaan asiat miesten kesken, niin se puhutaan, okei, nyt tehdään näin, jos ei tapahdukaan, niin no miten sä sitten itse, sanotaan, että sä sovitaan jotain asioita miesten kesken, ja se toinen osapuoli ei pidäkään, ei olekaan sanansa mittainen mies, niin miten tässä vaiheessa miesten kuuluu sitten yleensä ratkaista nämä? Miten sä näkisit? Just meillä on kaikilla ollut tämmöisiä tilanteita, mä tiedän, Toninkin, Tonillakin on ollut kaiken näköisiä tämmöisiä hauskoja juttuja, niin miten te yleensä näette? Mä en sano, että välttämättä tarvii mennä koston polulle, mutta mitkä on teidän metodit yleensä tämmöisten tilanteiden ratkomiseen, kun mies ei täytäkään velvollisuuttaan? No jos omasta mielestä puhutaan siitä, että just sitä sanan pitämisestä, niin sitten voi niin mennä niiden samanlaisten miesten kanssa pitämään semmoista ämmäkerhoa, että ei sitten tarvi ainakaan omassa niin elämässä hirveästi yhteistyötä semmoisten ihmisten kanssa. Joo, välit on tosiaan helppo katkoa sitten sellaisessa tapauksessa. Joo. Ja en suoranaan tarkoita niinku semmoisia ehkä niinku välien rikkomista. Et meillä jokaisella on varmaan kaveriporukassa niinku, on semmoisia äijiä, jotka on kovia puhumaan, ja niillä on kaiken näköisiä suunnitelmia, mitä ne lupaa tehdä, mutta mitään ei kuitenkaan tapahdu. Niin minä ainakin niin kuin jätän sitten yleensä ne lupaukset ja ne puheet vähän niin kuin omaan arvoonsa siinä vaiheessa. Minä otan enää niitä niin kuin tosissaan. Niin, arvostus tippuu miehestä sitten nopeasti. No, että kavereita voidaan olla ja tälleen näin, mutta sitten jos puhutaan, että pitäisi jotakin niin kuin oikeasti tehdä, niin mies sitten etii siihen semmoinen kaveri, joka pystyy sen sanansa pitämään. Mä näen myös tälle, että sovitaan asioita, ei tapahdukaan. Sä epäonnistut. Me kaikki ollaan epäonnistuttu monissa asioissa. Ja sanotaan vaikka, että sä lupasit hoitaa tai sulja vaikka joku maksamatta jollekin kaverille tai jotain, niin kyllä se pitää olla aika raaka juttu, mitä se toinen on tehnyt, jottei sitä voida selvittää enää jälkeenpäin silleen, että hey dude, sorry but I fucked up. Mä mokasin. Sä otat käden, hei. Joo, mä sanoin, mä teen näin, mä en onnistunut siinä, mut mä mokasin, it's on me. Et aika niin kun raaka asia se pitää olla, että niin kun, et sitä ei voisi niin kun puheilla ja vaan silleen, okei, nyt otetaan se ylpeys ja nostaa käsi ylös. Et aika raaka asia se mun pitää olla, ettei sitä enää niin kun miesten välillä pystyisi antaa anteeksi tollasessa. Niin ja se vähän riippuu. Se vähän riippuu, niin kuin, jos palataan tuohon niin kuin miehen velvollisuuksiin, niin mä sanon, että mulla on mielipide vaihtunut tässä vuosien mittaan, niin kuin, että minkälainen miehen pitäisi olla. Et nuorempana mä olin hyvin mustavalkoinen ja hyvin silleen yhdet puheet. Eli se joko oli näin, tai sitten se ei ollut ollenkaan. Ja mitä noihin velvollisuuksiin tosiaan tulee, niin joo,
sanansa mittainen mies, niin sehän on niin kuin aina ukko, mutta tietysti se tärkeiden ihmisten huomioon ottaminen kautta auttaminen on ollut sellainen itselle lähellä sydäntä juttu. Mutta että jos niin kuin sellaisia ukkojakin on ollut elämässä, ketä on kohdannut, ketkä ei ole sitten, ehkä nyt ei ole ihan lupauksen rikkomisesta puhe, mutta sellaisesta annetaan ymmärtää jotain ja sitten lähdetään tosiaan tekemään jotain niin kuin yhdessä ja se ei sitten toimita se toinen. Niin kyllä mä oon katkonut kahteen ihmiseen esimerkiksi välit yli 20 vuotta sitten ihan vaan siitä syystä, että piti tehdä jotain sillä tavalla kuin piti, mutta sitten ei pysytty siinä, mitä piti tehdä. Onko nämä ihmiset ollut siis tärkeitä ihmisiä sulle? Niin kun... Joo, eli toinen on esimerkiksi mun ensimmäinen serkku. Ollaan vuodesta niin kuin 5-vuotiaasta menty päälle parikymppiseksi kuin paita ja perse. Tuossa about 26-27-vuotiaana totesin asian puhelimessa hänelle. Tai se meni vähän silleen, että pientä sellaista kränäilyä, uhittelua ja sen sellaista. Ja mä sitten, tai se jotain sanoi, että unohda mun numero. Niin mä sanoin sille, tiedätkö, että sulla tulee ikävä ensin, ennen kuin mulla sua. Ja mä en ole sen jälkeen ikinä kuullut siitä mitään. Mutta esimerkiksi. Joo, ja se paljon se riippuu niin kuin sitä asiayhteydestä, että ja siitä, että niin että jos nyt ihminen on jotakin luvannut toiselle ja puhellut tälle ja eihän epäonnistuminen niin kuin haittaa ei, mitään, ei. Että ihan on yrittänyt. Kyllä. Yrittänyt silloin ei, kun suoranaisesti ei ole, jos valehtelee. Kyllä. Niin se menee ja tai niin kuin sillä tavalla, että antaa ymmärtää, mutta ei sitten tosiaan pysty toimittamaan. Niin kyllä se on, ja sitten kun tavallaan jos jotain tehdään yhdessä, se on projekti ja siihen on laitettu eforttia, niin ei mun mielestä millään tavalla suotavaa äijien kesken. Ei, koska se toinen on voinut laittaa siihen just aikaa ja sitten voi olla, että sinne on laitettu rahaakin niihin juttuihin ja muuta, niin ne muuttaa sitä kuvioa sitten, että jos se toinen ihminen on nähnyt vaivaa, sen asia, että ja toinen jos sitten rikkaa ristiin laittanut, vaikka olisi pitänytkin ja näin ollut puhetta, niin kyllähän se asian luonne silloin muuttuu. Että kyllähän miehen tekee myös varmasti se, että pystyy antamaan anteeksi. Se on kans... Tuohon kasvetaan, tiedätkö? Mä oon vasta nyt alkanut löytää tämän asian. Joo. Mä haluan sanoa tähän äkkiin väliin. Viime vuonna mulla oli kahden ystävän kanssa mennyt niin kuin vähän, oli mennyt aikaisemmin välit poikki, sillä lailla, että oikein niin kuin, mä oikein fiilaan tuota tyyppiä. Mut sitten vaan laitettiin niin kuin viestiä, videoja ja sanottiin, että hei, mä en tiedä miksi me ei oikein olla puhuttu vähän tyhmiä riitoja, että oltiin lapsia silloin, että ei mulla mitään sua vastaan näin. Ja siitä tuli molemmista tapauksista, mulla tuli ihan vitun hyvä fiilis. Vaikka me saatiin niin sovittua asiat ja ollaan niin kuin, tavallaan morjestuttu ja saadaan heittää peukkuu vaikka jossain Instagramissa toisen jutulle, ettei me sen enempää pidetä ehkä yhteyttä, mutta siitä tuli ihan vitun hyvä fiilis, kun miesten kesken sovittiin asia ja oltiin sillä ja nostettiin kättä ylös. Ja, no, mä olin vähän tyhmä, ehkä mä olin vähän liian kiukkunen, turha mä suuhun purin tuota energiaa ja näin. Joo, ja se itsellä varmaankin se sellainen... On vasta iän kautta tullut sille, että osaa niellä oma ylpeytänsä. Tiedätkö, että onhan niin kuin tuokin edellä mainitsemani asia, niin ei sitä ehkä näin kauan olisi pitänyt antaa olla. Mutta jokainen oppii omalla tavallaan ja joillekin se oppiminen on vähän pitämässä puussa. Kyllä, sitten... Yleensä, mutta sitten jos on jostain merkityksellisestä asiasta ollut kyse, niin kyllähän ne saattaa ottaa vuosia. Joo, näin. Vuosia, näin, mutta aikaa, niin kun se on valmis niin kun yrittää luottamaan vaikka niin kun uudestaan. Niin, eikä nyt puhuta siis mistään luottamisesta, että en ole siis ottanut yhteyttä eikä mitään, mutta se sellainen niin kun tyhmän, vähän niin kuin tyhmän ylpeäkin olen itse ollut.
mutta se on iän kautta niin kuin alkanut mureneen se sellainen tietynlainen äijämuuri pois. Onko selkäranka ruvennut taipumaan niin sanotusti? Joo, ehkä juuri näin. Ehkä juuri näin. Alkaa testosteron pikkuhiljaa laskemaan, alkaa tulee vähän pehmeämmäksi myötä enemmän. Joo, mutta kato sekin silleen, että jos on aika kauan jo elänyt sellaista tietynlaista elämää, ja se on, kaikkihan me sisältä ollaan, ei me näytetä kenellekään oikein sellaisia, minkälaisia me oikeasti ollaan sisältä. Jokainen pitää jonkunlaista muuria, jotkut paksumpaa, jotkut ohuempaa, ja se, että tietynlaista roolia on itse elänyt ja sen mukaisesti elänyt jo tosi kauan, mutta ehkä se rooli niin kuin vähän kevenee, se kovan äijän rooli ja sellainen vähän, niin se vähän niin kuin murenee iän myötä pois ja osaa pyytää anteeksi ja sanoa, että syy mun vika. Joo, sitä iän myötä kyllä niin kuin oppii sen, että ei ole niin kuin se anteeksi pyyntö, niin se ei ole mikään semmoinen alistumisen tai semmoisen merkki, että ja sitten muutenkin niin rupeaa ajattelemaan sille, että millä asioilla oikeasti on merkitystä ja millä nuorempana ne menee niin kuin hyvin äkkiä ohi, että joo, no tuo nyt lupasi myyä satasella renkaat, mutta se ei myynytkään, joo, no se on ollut mulkkujätkä seuraavan 10 vuotta, mutta niin ei se niin 30-40 jälkeen, niin se asia nyt ei ole ehkä ihan niin, että se menee vähän niin kuin kintaalla. Joo, kyllä. Mutta kyllä siis se on aika monikanavainen tuo kysymys, että mitä se mies tai miehisyys tai mitä se niinku edustaa, niin kyllähän siihen kuuluu montakin eri asiaa. Mun mielestä just ne tärkeät ihmiset sun elämässäsi, niin vaikka omalla kustannuksellasi, oli se nyt kustannus sun vittu henkisiä voimavaroja tai mitä, mutta niitä pitää pystyä tai yrittää kannatella. Pitääkö, tai kuuluuko miehen velvollisuuksi, just mä olen tuohon kysymys, että kuuluuko miehen just kannatella ympäristöön, niin kuin omaa heimoa, omaa laumaansa, tyttöystävää ja kaikkea tätä. Esimerkiksi mä teen sitä, että mä huomaan sen mun velvollisuutena, että rahaa pitää tulla, että eläimet saa ruokaa, kaikki toimii, ja se on mun niin kuin velvollisuus. Kattokaa nyt, mellu pyllistää tuolla kameralle. Ja mullakin meni keskittyminen, herra jästäs. Tai esimerkiksi, onko miehen velvollisuuteen, kuuluuko suojeleminen fyysisesti? Että sä pystyt suojella, tulee tilanne, niin jos se mies ei ole se, joka menee ottamaan sen vaaran, uhkaan, ulkopuolisen tekijän vastaan, kuuluuko se miehelle? Kaikki miehet ei välttämättä ole isoja, vahvoja. Ne voi ehkä opetella taidon tai vahvistaa itseä, mutta onko se miehen velvollisuus olla sellainen? Luokitteleeko se niin kuin miehen tehtäväksi? No, jos mä vastaan, niin kyllä se ehkä toi tulee, niin kuin, että mä pidän jonkunlaista turvaa mun läheisille ihmisille, niin se voi olla, että se tulee kasvatuksesta. Meillä se menee silleen, että mikäli se on mahdollista, niin me kyllä turvataan toistemme selostaa, mutta tietysti niin kuin tiettyihin rajoihin asti. Ei kukaan lähde taistelemaan toisten sotia, mutta ehkä sellaisesta konfliktista pois repiminen on aina aiheellista. Sähän puhuit siinä yhdessä vaiheessa siellä jossain ostoskeskuksessa, oli just se tilanne, niin sä vähän niin kuin menit jo toisten asioihin väliin. Se oli hieno asia mun mielestä, mutta kuuluuko se, jos mä näkisin samanlaisen tilanteen, no ehkä mä menisin puhumaan sinne ja vähän rauhoittamaan. Kyllä mullakin ehkä sellainen niin kuin velvollisuuden tunne tulisi, mutta en mä kyllä lähtisi vaarantamaan itseäni tai ketään mun ympärillä olevaa ihmistä ihmisen takia. Ei, ei siis, mä en tarkoita, että mä olisin valmis sotimaan kenenkään toisten sotia, mutta mä voin olla rauhoittamassa sitä konfliktitilannetta. No se varmaan se miehen merkki vähän siinä ylipäätään on, että jos sinä näet jonkun konfliktitilanteen, ihan vaikka kävelet kaupungilla ja huomaat siinä, että siinä heikompaa niin kuin juuri näin torretaan, niin onhan siihen aika niin kuin ainakin oma luonto, niin on kyllä tosi huono jättämään sen tilanteen niin kuin välistä ja jatkamaan vaan matkaa. Ei, mutta jos sä näet tilanteen, se on yksi vasta yksi, samankokoiset tyypit, niin oot sä silleen, tää on reilu, okei, miehet ottaa mittaa ja tää ei ole mun juttu. Kyllä sitä varmaan sitä tilannetta vähän niin kuin, no eihän sitä voi sanoa, että se on
se on velvollisuus, jos Esa ja Pekka nyt niin tuossa ratinaeessa sitten samankokoiset äijät tappelee keskenään, mutta niin kyllähän siihen voi, eihän siihen tarvitse välttämättä puuttua fyysisesti, vaan se sanallinenkin homma voi sitä vähän matkan päästä niin kuin kuitenkin vaikuttaa siihen, että niin lopettakaahan kaverit, niin että vai pitääkö pyytää vaikka virkavaltaa niin kuin selvittämään asiaa tai tälleen näin, niin minun mielestä se on kuitenkin, niin kuin, se on kuitenkin jokaisen velvollisuus. Tuollainen keskikokoinen suomalainen 58-78 kiloinen ukko tappelee kaksi sellaista ja tonin kokoinen ukko menee, lopettakaa nyt se siihen. Okei, okei. Lippikset suoraan ja homma. Anteeksi herra, lähdetään tästä. Ottaa niistä haalareista kiinni ja erottelee ne sitten. Mutta kyllä sitten taas jos miettii sille, että siinä tilanteessa olisi niin kuin joku oma läheinen puoliso tai joku tämmöinen, niin kyllähän se siinä vaiheessa, niin siinä varmaan niin kuin voi olla, että siinä vähän tunteetkin ottaa ehkä vallan. Että en ole semmoisen tilanteeseen vielä kovin monesti kyllä joutunut. Tai no itse asiassa kerran on joskus vuosia sitten. Ja siinä kyllä huomasin, että niin kyllä sitä miehistä löytyy niinku semmoinen automaattitoimintokin, niinku, että sitä, ei, niinku, sitä tilannetta ei kerkeä hirveästi ajatellakaan, mitä siinä tekee. Että niin, kyllä mä sanon näin, että jos mä vaikka on kaverien kanssa, jollekin mun kaverien kanssa jossain, ja mä näen, että siellä on mun kaveri tappelee jonkun kanssa, tiedätkö, hirveet nyrkit lentää, niin en mä kyllä siis usko, että mä hirveästi lähtisin miettimään, vaan mä menen mukaan sinne nakittamaan, ja sit kun tilanne ohi, mä sanon, mikä tää juttu on, ja sit jos mun kaveri sanoo, no joo, itse mä aloitin, mä sanon, no voi vittu, tiedätkö, että siinä vaiheessa, no voi perse, mutta kyllä se niin kuin mulla heti kanssa tuntee, että varmasti nappaisi valtaa sen tilanteen. Mutta anteeksi, mä keskeytän, mutta tässäkin mä sanon, että toi ikä tekee vähän niin kuin eroavaisuutta tähänkin asiaan, että jos mä olisin 20-vuotiaana niin kuin nähnyt, että joku mun kaveri tappelee, niin mä olisin mennyt ihan samalla lailla nyrkit heiluen sinne ja sitten jälkeenpäin kysynyt, että no mikä se juttu tämä nyt sitten olikaan. Mutta ehkä mä nyt, jos mä näkisin, että mun kaveri tuossa tappelee, niin mä menen oikeasti siihen väliin. Eli en mä ole se ensimmäinen nyrkittäjä siinä sitten, että ehkä mä oon sen niin kuin tavallaan siinä, mä menen niin kuin rohkeasti siihen väliin ja just huudan, että nyt vittu. Mutta mä luulen, että mä en ole tässä vaiheessa, että mä menisin täysin kyseenalaistamatta, niin kuin vaan, että no, vittu toi, lyö tota, niin miekin lyö tota. Että tästä näkee, että niin kuin ikä on tehnyt tässäkin asiassa vähän erilaisia käsityksiä asiasta. Tästä on hauska juttu joskus, kun ovihommia teki vielä yhdessä yökerhossa ja olisinko ollut, no siitäkin varmaan melkein 10 vuotta aikaa. Ja sitten oli yksi semmoinen kaveri siellä, oma hyvä kaveri, jolla oli kuitenkin tapana yleensä hankkiutua hankaluuksiin. Ja se huomasi sitten, että minä olen töissä ja ajatteli, että no miehän varmaan tuu häntä puolustamaan sitten. Ja sitten siellä, että mulla on velvollisuus sitten puuttua asioihin. Ja no se pisti sitten tupakkakopissa tappeluksi siellä jonkun ihmisen kanssa, joka nyt häntä ei ulkonäöltä ilmeisesti niin kuin miellyttänyt tai muuta, ja mies sitten seisoi siinä aika hyvinkin lähellä, ja sitten me katsoin, että se kaveri, kenen kanssa se rupeaa tappelemaan, niin sehän vie tätä minun kaveria ihan 100-0, niin me menin vähäksi aikaa siihen viereen katsomaan. Katsomaan sitten, kun me tiesin, että se länkytti ja itse aloitti ja kävi siihen päällekin, niin sitten se huuti, että ei Toni tuu väliin, että et se tuu väliin, niin en minä nyt ajatellut vielä tulla, että minä ajattelin, että se oikeasti aloitit, niin katsotaan nyt vielä vähän aikaa. niin se varmaan sitten, en tiedä, että rauhoittukaan se homma sen jälkeen pikkasen. Että niin olisit vaan sanonut, taputa, tiedätkö? mutta miten sitten niin kuin miehen velvollisuuksia, kun niitä voi olla hyvin monessa eri aspektissa, että niin niitähän voi sitten puhua niistä miehen velvollisuuksista esimerkiksi parisuhteessa ja tuommoisissa mennään tavallaan niin kuin sitten pienempään nuanssiin, niin miten siellä sitten? No, tai mitä teidän mielestä mies tarvitsee? Niin kuin, mitä sä tunnet tarvitsevas miehenä, että sä tunnet, että sun elämä on hyvin? Tai miten nainen voi pitää miehen tyytyväisenä, jos nainen vaikka miettii, että mitä hän mun mies haluaisi ja tarvitsisi, niin mitä te pidätte? Meillä on ne meidän velvollisuudet, käytiin niitä läpi.
miten me toimitaan konfliktissa, yhteiskunnassa, taloudellisesti. Mut mitä te tunnette tarve, niin kuin, mitä te haluatte teille tavallaan anneta vastineeksi, koska te teette teidän velvollisuuksia näin, mutta mitä te toivotte omassa kumppanielämässä tai vaikka yhteiskunnassa? Mä voin sanoa alkuun, mut pidetään ihan vitun helposti hihnassa ja tyytyväisen, jos mulle tuodaan ruokaa pöytään. Et se on niinku, jos joku tekee, niinku, kumppani tuo ruokaa, niin se on jo niinku, no, miten sanon, miehen sydämen menee vatsan kautta, vai miten se joutui tällaisen sanonta meni, niin mulla on se, jos mulle tuodaan ruokaa pöytään, niin se on jo niinku 50% meikäläisestä voitettu siihen. Sitten toki tietysti, jos puhutaan vaikka naisista, niin se seksuaalisuuden tarpeiden täyttäminen puolien toisin, mutta aika vähästi, ja ehkä semmoinen, että mä tarvitsen myös omaa aikaa, koska hirveästi mä säädän touhuun, niin se, että mä saan joka päivä olla edes vaikka niinku 15-20 minuuttia vaikka kuulokkeet päässä ja jossain ihan omassa rauhassa ilman, että mun täytyy pitää kenellekään showta tai keskustella tai ohjaa ketään. Et mut pidetään tolla tapaa tyytyväisenä aika lailla. Sitten mä jaksan toimia ja teen omat jutut. Et tuokaa ruokaa pöytään, hoitakaa vähän kotitöitä, tiedätkö, tommosia pieniä juttuja, kun tekee vastapalvelukseksi, niin mä täytän jo todella paljon sen puolesta niin kun omat velvollisuudet mukisematta. Mutta mitä te huomaatte semmosia asioita, mitä te tunnette tarviivan? Tiedätkö, mä en lähde sanoa tuohon parisuuden juttuun mitään, kun mä oon niin helvetin huono niissä, mulla on vaan pelkkiä epäonnistumisia, niin mä en sano yhtään mitään. Hei, oota, mä leikkaan sut kesken tässä. Minkä sä luokittelet onnistuneeksi parisuhteeksi? Se, että sä menet avioliittoon ja kuolet, kunnes kuolema teidät erottaa. Siihen aika harva ihminen onnistuu, se on aika pieni prosentti. Mutta silloin mä sanoisin, että on aika lailla niin kuin maali, jos näin on. Mutta se faija on ollut, ne meni 18-vuotiaan kimppaa. Faija täytti vähän aikaa sitten 70. Niin kyllä se on mahdollista. Mutta joo, mä sanoin, että siinä on se maali. Joo, mä en lähde sanoa siihen mitään, koska tuntuu siltä, että en ole paras ihminen kommentoimaan tuohon asiaan. Mutta jos yhteiskunnasta puhutaan, niin tee työs, maksa veros. Jos yhteiskunta tekee sillä tavalla asioita, että meillä tosiaan toimisi niin kuin tämä rahan takaisinantopolitiikka oikeisiin osoitteisiin, niin sitten mä olisin ihan tyytyväinen. Mutta kyllä mä niin kuin äijänä veronmaksajanakin suivii se, että täällä niin kuin suositaan enemmän sitä naaman pitämistä ulkomaille päin, kun tavallaan oikeasti tehtäisiin sitä solidaarisuutta suomalaisille tyyliin. Tai ei ehkä suomalaisille vähän radikaalia, mutta autettaisiin niitä ensimmäiseksi niitä suomalaisia ja sitten vasta niitä muita. Eikä sä on, niin kuin, sanoa, Antoni. Hankala niin kuin, sanoa, että mitä minä niin kuin, miehenä nyt vaikka parisuhteessa niin kuin ootan, että se on kuitenkin sitä, että molemmat hyväksyy sen toisen semmoisena kuin on, että minun on hankala niin kuin sanoa mitään tekoja. Esimerkiksi kun meillä kotona, niin molemmat tekee omat ruuat, tosi se johtuu varmaankin lajin luonteesta. Mutta niin eikö Elina ikinä preppaa sinulle jotain ruokaa, sulla on yksi ateria syömättä, se tekee sen ruuan ja laittaa sen eri mausteita, tekeekö tämmöistä? No se tietysti, niin noissa se ruoan tekemistä sekin, että se laittaisi riisijauhot seikkeriin minulle valmiiksi ja sitten veden siihen ja ravistaisi. No painaa nappeja siihen. Mutta se ei hirveitä semmoisia skillsejä niin kuin vaadi, että niin minä saan joskus palautetta siitä, kun meni jonakin pääsiäisenä, niin minulla oli kato offi päällä ja minä sitten jaksanut siihen kaikkien omien ruokien päälle sitten syödä hänen valmistamaan lammasta, niin se ruoanteko loppui sitten siihen. Ai saatana. Mutta se suuri osa siitä, että minkä takia minä nyt ei ruokaa sinne, niin kuin esimerkiksi ei tule sille nainen tuo ruoat pöytää sun muuta, koska minä tykkään myös itse tehdä ne omat ruokani, ja sitten meillä on kuitenkin molemmilla on täysin erilaiset systeemit, myös hyvään vähän niin kuin eri raaka-aineita, ja toinen tykkää syödä kanasuikaleita, ja toinen ei tykkää syödä, niin minä en niin kuin oleta semmoista, enkä niin kuin oikeastaan niin kuin toivokkaan. Mulla ei ole oikein semmoista parisuhdetta ollut, semmoista perinteistä ikinä, että siinä olisi ollut niin kuin naisella joku ruoanlaitto, niin kuin velvollisuus tai jotain tämmöistä, ja sitten minä olen se, joka
hoitaa kaikki raskaat hommat. Että nyt nykyisinhän niin kuin esimerkiksi siinä, että miehellähän on varmasti se, että jos on joku raskaampi tai painavampi esine nyt, mikä tarvii nostaa, mutta kun meillä hoituu sekin. Ei Tonia siihen tarvita. No niin, kyllä. En tiedä, vetääkö se enemmän maastakin kuin mieltä. No millä tavalla mies näyttää heikkoutta? Missä menee se raja heikkouden näyttämisen kanssa? Miten paljon te uskallat? Koska meillä on myös omat epävarmuudet, ja niitä me kompensoidaan sitten niillä Instagram-kuvilla, kun me käännetään hauiksia ja se nostaa, nyt se näytän hyvältä tässä ja ehkä leikataan sitä videosta se kohta pois, kun ei näytä niin hyvälle. Kompensoidaan omaa epävarmuutta ja omaa minäkuvaansa sillä, mutta heikkoudesta, missä menee se raja? Miten te näytätte, kuinka paljon te pystytte puhumaan sitä avoimesti, kuinka paljon te pystytte puhumaan sitä omalle kumppanille, että missä se raja menee? Meillä on kaikilla vaikeita aikoja ja en mä itse... Kenelle me ollaan kertomassa? No mä voin kertoa itse, että en mä hirveämmin omaan someen, tosi harvoin mä oon joskus laittanut yhden, että nyt tuli vähän rankkaa aikaa tai jotain joku postaukseen ja ollut kiitos niin kuin tsempeistä tälleen mitä ikinä, mutta en mä muuten näytä sitä puolta, tai jos mä oon vaikka huonolla tuulella, niin mä en ikinä näytä sitä. Eli en mä someen näytä, ainakaan niin kuin Instagram-storeissa, snappeihin sun muihin. Ehkä näissä podcasteissa, kun me puhutaan miesten kesken asioista, niin saatan näyttää jotain heikkouden piirteitä, mutta kyllä mä aika paljon suojelen sitä. Mä pidän semmoista tietynlaista suojakilpeä, ja jos vaan vaikka havaitsen uhkaa, mä en tiedä, kyllä mä sanon, että te teette tämän. Sanokaa, jos mä oon väärässä, mutta te menette vaikka kauppaan tai vaikka ravintolaan. Mä katson jokaisen läpi, mä analysoin, mä katson. Mä profiloin kaikki. Oho, tuolla ei ole vittu kukkakaalikorvat. Okei, jos toi lähtee rähiseen, niin mä pysyn erossa. Tiedätkö? Kyllä mä analysoin heti. Mä analysoin tilanteen, mä katon aina tilanteet tälleen, mä katselen, okei, tuolla on exitti. Kyllä mulla käy koko ajan semmoinen tietynlainen prosessi. Niin kuin... Ei käy. Meet sä ihan vaan ja hällä väliä fiiliksen koko ajan. Joo, jos mä lähden vaikka viihteelle tonne, niin ainut, minkä mä niinku tavallaan, mikä menee niinku vähän selkärangosta, ainut sellainen asia, mikä mä sanon itselleni, että istu selkä seinään päin. Niin. No se on ainut se. Elikkä sä kattelet, koska mäkin on... En mä katso muita, en mä skannaa ketään, mutta... No kyllä, Sitten kun mä humallun tarpeeksi, niin se on ihan hyvä turvallisuuskeino. Istu selkä seinään päin. Mä katson tosi paljon olan ylimmäinen, jos mä kävelen, jos vähänkin huomaa jonkun katse, niin kyllä mä vähän vilkaisen, saatan katsoa aurinkolaseista taaksepäin vielä vähän sen. Kyllä mä katselen tällaisia, esimerkiksi kun mä joskus iltaisin polttelen höpöheinää ja menen vähän sillä niin kyllä mä tunnen aika paljon turvallisuuden tunnetta siitä, että mä päästän mun rottweilerit ulos pihalla ja mä mietin, että okei, alkaa mun kukaan ei voi tulla tänne yllättämään esimerkiksi. Että mä voin olla ihan huoletta tässä nyt, että ne rotikat kyllä nappaa sitä ensimmäisen kiinni, joka tänne tulee riehumaan. No, Brasiliikin on Brasilia. Fyysisen heikkouden näyttäminen, sitä mä tuskin... Siis sillä tavalla, että mä menisin nyt jollekin sanoa, että mä tunnen olevani turvatonta, että mä tunnen, että mä en ole suojassa tai jotain. Sitähän nyt ei varmaan kukaan meistä halukaan näyttää kellekään, mutta kyllä mä niin kuin sellaista henkistä heikkoutta uskallan kertoa ja näyttää itsestäni ihan aika paljonkin. Se ei ole mulle niin kuin, se ei ole enää sellainen asia, mikä olisi niin kuin joku synti tai joku sellainen... Enää, mutta se on ollut ennen toisin. On. Niin kuin mä sanoin, että mulla on hirveän iso evoluutio tapahtunut siitä, kun mä erosin mun pitkästä parisuhteesta. Mä en tunnista hirveästikään enää itseäni niin kuin henkisesti samanlaisena ihmisenä, mitä mä olin tuossa kaksi vuotta sitten. Niin kyllä mä uskallan niin kuin myöntää asioita, että hei, mä haluaisin, että asiat olisi näin, tai mä oon tänään yksinäinen, tai mä haluaisin, että mulla olisi enemmän rahaa, tai että mun duuni ei mene tänään nyt, mä oon vähän epävarma mun duunin suhteen, kyllä mä uskallan sanoa, ei se ole, en mä näe niitä sellaisena niin kuin heikkouksina, ja se, että jos mä niin kuin someenkin kirjoitan paljon, niin se on ehkä sellaista, se on, mitä se on, niin kuin,
kun jotkut ihmiset menee esimerkiksi Naked Attractioniin, ne näyttää itsensä paljaan sellaisena kuin he on. Ja se voimistaa. Se tietyllä tavalla, niin kuin, tiedätkö, se voimistaa sua. Se on varmaan jonkin riippuu tilanteesta, riippuu ihmisten reaktiosta. No, oikein. Mutta siis, niin kaikki, joka repeämään, se ei välttämättä vahvista sua. Ymmärrät. Kyllähän se on jonkin näköistä, niin kuin, varmaan se, kun sen päästät jollekin toiselle ihmiselle suusta ulos, niin kyllähän se taakka niin kuin aina tietyllä tavalla heikkouden tunteesta niin kuin tulla, että siksi sitä ymmärtää yleensä se toinen puoli saattaa ruotakin kertomaan sitten siulle niin kuin samalla juttuja, saman tyylisiä asioita tai tämmöisiä, niin siinä ehkä niin kuin tuntee sitten itsensä normaaliksi. Niin. Niin sanotusti, että tämmöisiä ajatuksia on muillakin, että ei sitä ole ainut, joka niiden kanssa kamppailee, mutta esimerkiksi niin kuin tuommoisista henkisistä heikkouksista, kun tässä nyt nykyisin on tämä some, niin enhän mie sinne nyt kaikkia tuntemuksia, niin ei kaikkien tarvitse niitä tietää. Semmoisten ihmisten, ketkä ei niin kuin minua tunne oikeasti millään tavalla, että ne seurailee ihan täysin muista syistä, niin sinne mie on niin kuin huono semmoisia asioita kertomaan. Saatahan nyt joskus sanoa siitä, että nyt on ollut vähän semmoinen alavireinen jakso tai tälleen, mutta en lähde sitä niin kuin sitten erittelemään sen enempää. Että sitten ne on ne omat läheiset kaverit ja sitten niin puoliso tai tämmöiset, kenelle niitä asioita sitten niin kuin kerrotaan kuitenkin loppupeleissä. Sitten käydään vähän syvällisemmin ehkä läpi. Niin, kyllä. Saanko mä kysyä? Jos teidän pitäisi nimetä, me ollaan kaikki fyysisesti sellaisia ihmisiä, että me kestetään kipua. Eli jos me pistetään johonkin rääkkiin joku treeni tai joku lenkki tai sietämään nälkää tai mitä ever. Mutta mikä, jos pitäisi nimetä sellaisia tuolla käytäviä taisteluja, missä sä tiedät ja tunnet, että on parantamisen varaa, mitä ne on? Niitä on varmasti. Puhutaanko niinku kipuun liittyvästä vai niinku siis sun henkinen heikkous. Meillä kaikilla on sellaisia. Jotkut on ne eri asioissa vahvempia kuin toiset. Keksiks Toni? No, mulle tulee semmonen niinku rutiinista poikkeaminen. Sen me voisin laskea henkiseksi heikkoudeksi, elikkä se on mulle välillä niin kuin vaikeaa, oli se asia sitten mikä vaan, jos me on tottunut päivän tekemään tiettyjä juttuja. Me on rakentanut niin kuin sanotaan elämäni hyvin pitkän aikaa rutiineiden ympärille. Ja sitten jos sillä rutiineihin tulee sille yhenäkkiä muutoksia, niin ne on ainakin muutamia vuosia sitten ollut itselle henkisesti semmoisia, niin että se pakka niin kuin leviää. Mitä jos sä lähdet lomalle, niin mitä sitten? No, se pääsee niin kuin on, että me olen sitten niin kuin miettinyt, että onko me niin kuin oikeasti ollut koskaan lomalla. Niin, eli sä viet osan ainakin sun rutiineista sinne mukana. Hyvinkin suuren määrän. Ja lähtökohtaisesti on tähän asti niin kuin miettinyt aina. Me en ole käynyt esimerkiksi yhdelläkään lomalla sille, että me en ole sillä treenä. Esimerkiksi koskaan. Niin ne on yleensä silleen, että jos on katsonut sen lomakohta ja sun muut, niin sitä on heti ensimmäisenä katsonut, missä siinä on saleja. Niin on minäkin kyllä. Joo. Ja hyvin, se ruokailu, kun muu on kans kulkee sillä mukana. Herapussi mukana aina. Ja vaikka sillä ei olisi helvetinkään niin kuin oikeasti väliä, että se tekisi ehkä niin kuin ihan hyväkin mennä joskus viikoksi kahdeksi ja jättää vaikka ne salikamat ja kaikki tuommoiset. Kyllähän nyt osaat fiksusti syödä. Sillä on niin kuin ihan sama missä. Voit tehdä niin kuin tavallaan järkeviä valintoja, mutta kyllä se on semmoinen niin kuin asia, mikä on sitä, ne rutiinit on sitä omaa elämää niin kuin tavallaan pyörittänyt. Ne on ollut myös hyvä, mutta sitten siinä on parantamisen varaa siinä, että pystyisi niistä poikkeamaan. Sen minä lasken kyllä niin kuin omaksi heikkoudeksi. Mulla on se heikkous, että Mä kysyn vielä yhden jatkokysymyksen Tonilta. Kun sä joudut poikkeamaan sun rutiineista, että kun tulee se tilanne, eikä nyt puhuta yksi päivä, kaksi päivää, että tulee se tilanne, että sä joudut poikkeamaan sun rutiineista, mitä
mitä sä koet, miten sä handlaat sen tilanteen. Eli silloin sulla on henkinen ahdistus päällä. Miten sä handlaat sen tilanteen? No jos puhuttaisiin nyt niin kuin esimerkiksi nyt silleen, että me nyt lähtisi sinne lomareissuun ja sitten siellä olisi 2 viikkoa, niin siellä on ilmoitettukin, että siinä mestassa on kaikki salit kiinni ja tälleen näin, niin en tiedä. Eihän se minun elämä ja loma siihen loppuisi, ehkä minä oppisi siitä jotain. Tekisit se punnerruksi himassa tai aika sitten tekee jotain ihan pakkomieltäisesti jotain. Menin sitten toiseen kaupunkiin etsimään salin. Okei, mä menen huomenna tuonne kaupunkiin vaan sen takia, että siellä on sali ja mä käyn sitten siinä jossain muualla ja mä menen taas yli huomenna uudestaan sinne kaupunkiin. Tekisit tällaista? Ehkä sanotaan tälleen, että jos tämä olisi vielä ollut 5 vuotta sitten, niin luultavasti tekisin juuri noin, mutta niin nyt sekin on ruvennut miettimään sitä, että pitäisikö lähteä oikeasti jonnekin lomareissulle ja jättää vaan ne salikamaat jossakin vaiheessa kotiin. Että niin, en tiedä, kun mulla ei ole tuommoista tilannetta tavallaan niin kuin tullut vastaan, niin mulla on hankalaa vastata tuohon. Että joo, se on itse asiassa sillä tavalla niin kuin mielenkiintoinen aihe, koska me kaikilla on erilaisia henkisiä heikkouksia. Oli se aihe sitten ihan mikä tahansa. Sitten kun se ihminen laitetaan siihen ahdistukseen, eli se joutuukin kohdata sen asian, mikä nyt sitten onkaan se henkinen heikkous. Ja se ei ole silleen, että se häviää silmänräpäyksessä, vaan se joudut sietää sitä tai jotenkin tulla sinut sen asian kanssa. Sanotaan näin, että sitten jos mennään muihin asioihin, mennään tästä nyt siitä reenin omasta rutiinihommasta pois, niin sen osaa ainakin mainita omaksi henkiseksi heikkoudeksi, jos tulee niin kuin jos tulisi vaikka jonkinnäköinen niin kuin jossain ihmissuhteessa tai semmoisessa tulisi semmoinen niin kuin konflikti, joka niin kuin vaatii odottamista ja hiljaisuutta, niin se on mulle niin kuin hankala paikka. Minä haluan yleensä hoitaa niin kuin asiat heti. Joo. Että se on käsitelty ja tämä asia on nyt. Mutta niin, minulla on hirmu vaikea, että se homma venyy. Minä haluaisin hoitaa se, mutta minä joudun odottamaan, kun toinen ihminen ei välttämättä olisi siihen vielä valmis. Niin nämä on semmoisia, niin kuin joo. Varmaan aika moni mies saattaa tunnistaa itsensä. Mulla toi äskeinen ei. Esimerkiksi minä olin kaupassa ja mulla ei mitään hätää niin kuin aikaa ja yksi mies kiilas mut ja se tajus sen siinä hetkessä, kun se kiilas ja mä huomasin, että se kiilas. Mulla oli kauppatavarot siinä, silloin muutamat jutut. Mä tajusin, että okei, nyt toi tajus, että se meni mun edelle. Mulla on kuulokkeet korvissa ja mä vaan käänsin mun korvan sillä tavalla, että se näkee, että mulla on kuulokkeet. Ja mä vaan kattelin muualle ihan vaan sen takia eteiseen, oh, sori, menikö sun edelle? Ja mä pääsisin, mulla on ihan saa, mene vaan edellä, mulla ei mitään hätää tässä, mä voin odottaa ton 3 minuuttia. Mulla on ihan kaikki hyvin. Eikä tommosessa tilanteessa mulla ei ole niin mitään semmoista pakko hoitaa heti. Työasioissa mä en jaksa katsoa vätystoimintaa tai joku on vähän laiska tai ei saa, niin kuin, siinä mä sanoin, että vittu nyt oikeasti. Ja mä oon antanut monelle brassille kenkää jossain työtehtävässä tai työpalveluksessa, mitä ne on tehnyt meille. Vaan sen takia ne tekee, no mä teen tämän huomenna. Mä sanon, ei tarvitse tulla huomenna enää niin kuin, tyylisesti. Mutta se, missä mulla on heikkous, on se, että stressin sieto jotenkin, että jos tulee liikaa stressiä, niin kuin semmoista velvollisuuden toteuttamista tämmöistä, niin se vetää mut energiaa, että mä jaksan, niin kuin, että niin kuin, jos se kestää liian pitkään semmoinen stressaava, vaikka taloudellinen tilanne tai joku asia meni niin kuin nappiin, hidastaa mut omaa tekemistä paljon toimintaa, niin se on mulla sellainen, missä mä tarvin niin kuin opeteltavaa, että jaksaa kestää sitä niin kuin painetta. Ja Allan sanoi, kun tulee se henkinen ahdistus, niin se kun osuu tonne, niin se on niin vitun hirveetä ja se tulee, niin siitä mä en oikein niin kuin, mä en saa heti itteni käyntiä, mun pitää niinku prosessoida ne ajatukset, eikö nyt mä osaan ratkaista tämän ongelman, seuraavaksi toimit näin. Ja siinä mulla kestää hetken aikaa, mä vähän jään vellomaan siihen ahdistukseen, joka on niinku mutta heikkous. Mä en nyt mene yksityiskohtiin, mutta meillä kaikilla on tosiaan näitä vaikeuksia. Molemmat saanut mielenkiintoisen asian, mutta tosiaan kuvitellaanpa se tilanne, että esimerkiksi Tonilla joku ihmissuhdeasia jää kesken. Sä et voi hoitaa sitä.
Ja sä et voi tapella sitä vastaan, koska se ei ole sinun käsissä. Sä et voi tehdä asialle juurikaan mitään muuta kuin vaan, tiedätkö, niin kuin puhkasta se saippuakupla ja antaa sen vesipirskahduksen tulla sun kasvoille ja tajuta, että helvetti, miksi minä olen ahdistunut tästä asiasta. Ja se on niin kuin, se on vähän sama kuin sun pitäisi, mä itse ajattelen sen näin, että kun tulee tämä ahdistava asia, mikä se onkaan, ja sä et voi sille mitään. Ja se on sun kurkussasi kiinni, ja sä et kerta kaikkiaan voi korjata asiaa just nyt. Se on kun seinä tulee sun eteen, ja sun pitäisi jatkaa matkaa, mutta sä et pääse siitä yli tällä hetkellä. Ja siinä vaiheessa, kun sä vaan huokaset, istut alas ja annat ajan pysähtyä. Ja oikeasti tavallaan meet siihen niin sanottuun, tiedätkö, sä et niin kuin lakkaa hengittämästä, mutta sä päästät tietoisesti irti. Se on aika erikoinen fiilis. Mulla on itsellään ollut tällainen, ei nyt mitään uudesti syntymistä, mutta sellaista, tiedätkö, että tajuat itsestäsi aivan uuden puolen. Ja kun sä tavallaan pääset siihen levelille, niin sä just tajut sillä hetkellä, että fuck, näin iso ahdistus, näin iso hirveä asia, näin ihan siis jumalauta mikä keissi. Ja vittu mä handlaan tän tekemättä nothing. Mutta hei, just antaudut sille. Miksi se on niin vaikeeta mulla? Mä voin sanoa, nyt ollaan niin asian ytimessä mun tilanteessa. Siis toi ahdistus toi, mä saan happea, sitä tietä sen. Se tulee mulla joskus iltaisin. Työasiat mennyt huonosti, mä oon epäonnistunut sitä työprojektista, mitä ikinä. Sä poltat liikaa joint. Ei, kun se auttaa. Se on ainut hetki, millä mä saan sen pois. Mä sanon, okei, no, ilta oli tässä. Mutta miksi mä tarviin sen? Miksi mä en pysty ilman sitä olemaan, hei, niin kuin, mä tiedän, että nyt mä voin ratkaista asiaa, mennä nukkumaan huomenna päivä uusi. Miksi mulla jää se ahdistus ja mä en pysty niin kuin, omilla aivoillani, mutta sitten kun mä poltan pienet savut, mä oon silleen, toi on huomisen juttu, mä voin ratkaista sitä nyt. Miksi mä en saa, niin kuin, mä tiedän vastaukset. Ei kun sä et ole koodannut sitä. Ja siinä on varmasti se, että se on ihan sama, jos sä poltat vaikka röökiä. Jos sä oot tottunut menemään polttamaan sen röökin silloin, kun tulee joku pikku vastoinkäyminen, niin sä käsittelet asiaa sen sun rutiininomaisesti. Mm. Ja siitähän se koko hommassa on niinku kiinni. Että niin, mutta siitä sä pakenet sitä. Niin. Sä et jää siinä ongelman keskelle, vaan vähän tajuntaa vähän suuremmaksi, vedän smokit ja nyt ei olekaan. Vaan mutta se, en tiedä, että onko se välttämättä pakenemista sillä tavalla, että jos Timo nyt ottaa ne sauhut siinä ja sitten sillä on huomana se tilanne niin kuin hanskassa, että se pystyy sitten sen illan siinä relailemaan ja tälleen näin. Mutta sitten jos se asia siirtys. Niin, en mä, niin koska kun tilanteessa mä poltan sen takia, koska siinä hetkessä mä työpäivä on tehty, 12-13 tuntia on paukutettu hommiin, nyt on aika mennä nukkumaan, lepäämään, valmistautuu niin kuin, niin siinä hetkessä se mun jää päälle. Ja joo, en mä pakene sitä, koska mä tiedän, että huomenna taas työpäivä, mä hoidan sen huomenna. Ehkä siinä on tuota rutiinin omaisuutta, että kun mä otan sen, niin sit mä niin kuin päätän chillaan, alkaa prosessoimaan pikkusen, että pystyisikö mä sen tehdä vaikka, jos mulla olisi vaikka CBD-kukkaa tai jotain niin kuin pyssyteltävää, mikä ei nouse päähän, vaikka tämmöinen vaporisaattori, ja sit mä ottaisin siitä savut. Ja se rutiini pysyisi yllä, ja ehkä sekin voisi tavallaan niin toimia rutiininomaisena niin terapiamuotona siihen sitten, mutta toi on mun ongelma, tuossa on ihan naulan kanssa, toi on mun isoin heikkous, toi, että se niin kuin, sellainen niin kuin ahdistus, pakko tehdä, pakko toteuttaa, jää päälle. Ja sehän se varmaan, niin kuin, se mikä itselläkin se heikkous on, niin se niin kuin, tavallaan se henkinen heikkous on sillä hetkellä, kun sinä huomaat, että minä en pysty tälle asialle nyt tekemään oikeasti mitään, mutta silti sinä vaan yrität. Vaikka sinä tiedät, että sinä et nyt pysty. Kyllä. Että kun pystyt tunnustamaan ehkä itselle sitä
heikkoutta niin kuin siinä hetkessä, ja sitten se saattaa viedä asioita jopa huonompaan suuntaan. Kyllä, ja se en mä sano, että se vaatii rohkeutta, mutta se vaatii, itsellä se on vaatinut hirveän paljon aikaa ja käsittelyä, jotta oikeasti uskallat niin kuin sanoa itsellästä, en mä osaa sitä asiaa korjata, tai en mä saa sitä korjatuksi, tai mitä ikinä. Niin mä, niin kuin Timokin sanoi äsken, että ne duunit jää päälle ja siitä tulee se ahdistus ja niin kuin jää sitten sen asian kanssa niin kuin vellomaan, niin mä en tiedä, ootko sä ikinä kohdannut sitä asiaa sit sillä tavalla, että kysy, miksi? Mitä mä, miksi mä tunnen näin? Meneenpäs nyt syvällisen terapeutin. Niin menee. Mä mietin, että niin toi on niin tyhmiä asioita, kun mä en tiedä sen vastauksia tässä koko ajan päässä, mutta sitten kun se on tilanne on ja se ahdistus on. Aivan, mutta uskallatko sä, niin kuin siis puhut itse itsellesi, jos sä sanot, kirjoitat sen paperilta tai sanot ääneen niitä asioita, niistä tulee tosiaan. Se auttaa. Jep. Tota pitää harjoitella ensi kerran, kun tulee sellainen ahdistus, että keskustelee. Meillä on melkein tunti täynnä, otetaan loppuun vielä yksi. Mitä teidän omat isät on antanut semmoisia elämän ohjeita, niin kuin mies miehelle, isä pojalle? Mitä on semmoisia isoja elämän oppeja ohjeita, tai onko teidän oma isä ollut semmoisessa oman kaltaisessa miehisyyden esikuvassa? Mä voin kertoa itse, mä itse arvostan omaa isäni tosi paljon, se on mun sankari. Mä oon oppinut omalta isältäni semmoisen ihan loputtoman työmoraali, että tehdään töitä ja provide for your family tyylinen ajattelutapa ja tehdään töitä, se on miehen velvollisuus nyt tehdä ja antaa ja se mikä mulla on, niin annan sitten perheelleni, laumalleni, heimolleni. Ja mun isä kyllä aina sanoi, että se ei ikinä opettanut mua esimerkiksi tappelemaan tai kehottanutkaan. Mun isä enemmänkin sanoi, että käännä mieluummin poski tai juokse pakoon, koska jos sä lyöt jotain, se osuu väärin, se kaatuu, se lyö päänsä ja sä olet vankilaan. Niin tätä mun isä aina pelkästään vaan, että mulle tapahtuisi, että mä menisin tappelemaan jonkun kanssa näin. Mä jouduin kyllä jonkin verran tappeluihin nuorempana. Mä olin tosi pieni ja mä hävisin varmaan jokaisen. Mutta mä en ikin pelännyt sitä tappelua. Mä en pelännyt saada pataa, niin mulla on tossakin arpikin silmäkulmassa jostain lapsuuden tappeluissa. Mä en ikin niin kuin pelännyt sitä tilannetta, vaikka mä tiesin, että no nyt varmaan taas sattuu ja nyt varmaan tulee taas niin kuin mut nolataan tässä ja kaikki näkee Timo hävistä ja mitä, mutta en ikinä sillä niinku tavallaan pelkännyt sitä, mutta mä itse kyllä sitä samaa, jos mulla olisi lapsi, niin jos joku löysi mun lasten, niin mä sanoin sille, että lyöt kaksi kertaa, niin kuin, että mä lyön kovempaa, lyön vaikka vähän vartalla. Mä opettaisin heti omaa lastani puolustamaan ja pitämään. Mulla olisi ehkä sen suhteen erilainen näkökanta, koska mä aina lapsena sain pataa. en mä sitäkään haluaisi välttämättä omalle pojalleni, mutta onko teillä itsellä ollut tällaisia jotain tiettyjä oppeja? Ja mun faija sanoi myös aina mulle, että mies kantaa vastuunsa teostaan, jos jää kiinni. Tavallaan, että jos sä teet jotain, okei, mutta jos sä jäät kiinni ja fuckii siitä, niin oot sit mies ja kannan vastuunsa, äläkä yritä luikertelee siitä pois enää siitä. Että sit jos se on niinku tilanne, on homma ja näin ja tapahtuu tälleen, niin hoida velvollisuutta sen suhteen sitten. Kyllä se varmaan itsellä varmaan ne suurimmat opit sieltä on semmoinen niin kuin oikeudenmukaisuus. Ja nyt ei puhuta kuitenkaan, vaikka molemmat vanhemmat on poliiseja, niin ei puhuta semmoista lain puitteissa niin kuin oikeasta ja väärästä, vaan semmoinen tietty, mitä oikeudenmukaisuus sitten kellekin merkitsee, niin semmoinen sieltä on varmaan niin kuin isältä jäänyt niin kuin kovasti niin kuin mieleen, mikä aika monessa asiassa kyllä kulkee niin kuin mukana. Että esimerkiksi pystyn vaikka meidän koirille, niin minä pystyn toiselle antamaan herkkuja ja jättämään toista ilman. Niin sanotaan, että semmoinen kristillinen tasajako on kyllä jäänyt niin kuin monessa asiassa niin omaan elämään niin kuin mukaan. Voin kiinnostaa hirveästi tämä Allanin, koska Allanilla on isä on romani, niin onko siellä erilaisia näkökantaa tämän suhteen? Mä rupesin just miettimään, että mitä, jos niin kuin puhutaan jostain opeista, ei se
on vaikea sanoa varmaan niin kuin tosi nopeasti ja yksilitteisesti, mutta meillä pojista kasvatettiin hyvin nopeasti jo miehiä. Ja miehet tarkoittaa sellaisia, meille ei vittuilla. Meidän, jos me jotain sanotaan, niin se myös pidetään tavalla tai toisella. Mutta varmaan silleen, mä en ikinä saanut mun isältäni mitään lempeyttä tai mitään aika hassu juttu, mä en tiedä kuuluuko sitä tähän, mutta mä täältä siis 43 ja mä sain tekstiviestin isältäni varmaan 2 kuukautta sitten ensimmäistä kertaa elämässäni, se sanoi mulle, että hän rakastaa. Se oli eka kerta. Joten mä en ole saanut mitään sellaista niin kuin, kovinkaan sellaista tasapainosta, sanotaanko näin. Mulla on niin kuin 13-vuotiaana mut katsottiin jo silleen, että mä oon mies. Eli jos mä jotain aloitan, niin mä oon vastuussa siitä, mitä mä teen. Toki mua on niin kuin, mun suojeluverkko, voi sanoa näin, mun perhe kannattelee mua, mutta mä oon vastuussa omista teostani. Ja jos isää pitäisi sanoa, niin kuin, se, että niin kuin, mitä isä on niin kuin jättänyt mulle, niin ehkä se on ollut sellaista, mä oon nähnyt, kun mun isä, mun perhettä uhattiin ja mun isä ampui sitä äijää. Mä näin sen. Mä oon nähnyt, kun mun isä juoksee palavaan taloon ja pelastaa sieltä täysin tuntemattomia ihmisiä. Niin, että jos jotain niin kuin pitäisi sanoa, niin ehkä se on, että ole oma elämäsi sankari. Toi on aika niin kuin kovia juttuja. Joo, me pitäisi tulla tähän loppuun tälle hirveen pamaudus. Se olisi pitänyt aloittaa tämä podcast, että ollaan. Joo, no mutta ehkä ei nämä kaikki miellyttäviä asioita ole, mitä on niin kuin tavallaan joutunut aika skidinä näkemään. Ja niin kuin sitä kautta sitten tietysti omaksunut tietynlaisen arvot ja elämäntyylin, mitkä on vasta nyt myöhemmällä iällä ehkä kyseenalaistanut, että onko tämä nyt ihan kuitenkaan niin kuin sellaista, mitä pitäisi olla. Koska siitä se on niin vaikeaa selittää, mitä se, että sä olet, kun sanotaan, että sä oot mies, mitä se tarkoittaa sitten, kun ollaan, niin kuin, ollaan vähemmistössä se sana. Se on vähän eri asia. Ja se on niin kuin sellaista vähän brutaalimpaa. Se varmaan niin korostuu se tavallaan se miehen rooli. Joo, eli se ollaan, me ollaan aina valmiita viemään se äärimmäisyyksiin ja aina valmiita todistamaan, että meistä on siihen, mitä vaaditaan. Ja aina tekemään mitä tahansa, mitä ikinä vaaditaankaan. Mutta ei se ole oikeasti niin. Mä vasta nyt alan kyseenalaistamaan sitä, että ehkä sen ei tarvitse olla ihan niin äärimmäistä, vaan ne asiat voi hoitaa ehkä vähän silleen eri tavalla. Mutta joo, jos nyt pitäisi jotain sanoa, niin mä oon itse nähnyt vierestä, kuinka mun isä on pelastanut ihmisiä, on ollut isoissa asioissa, on uhrannut itsensä perheensä eteen monella eri tavalla ja tehnyt sellaisia niin kuin äärimmäisiä asioita. Mutta sitten taas tavallaan se on niin normaalia, koska mä uskon, että hän on nähnyt omalta isältään ne samat asiat. Tuossa on niin kuin, tuossa se, että miten itsellä taas se, niin kuin tavallaan, kun puhutaan vielä siitä, että minkälaisia neuvoja on niin kuin saanut, niin ne on saanut ehkä enemmän ne just niin kuin malli esimerkin kautta, että isä on niin kuin ollut aina semmoinen, että se on niin kuin työnsä hoitanut aina hyvin ja sitten on kaikki siis ollut minun silmissä niin kuin semmoinen ahkera,
ahkera kuitenkin, ja tuota, minulla se on sitten häneltä varmaan siirtynyt sitten tuohon urheiluun. Urheiluun, että isä on kanssa urheilumies, se on kiekkoa pelannut ja urheilu kaiken näköistä, mutta niin tuota, sitten kun mietitään sen mallin ottamista, niin se ei ole kuitenkaan ehkä välttämättä sitten sinne työelämään, että minä älysin jossakin vaiheessa niin kuin sen, että minä en ole semmoinen 8-4 ihminen. Niin kuin millään tavalla, ja se on niin kuin enemmän mennyt sinne urheiluun, ja onneksi sitä urheilusta on tullut sitten kuitenkin ammatti tavallaan, mistä tykkää, ja sitten tässäkin mulle tuli niin kuin ehkä semmoinen onnistumisen tunne tuossa urheilupuolessa, sanotaan 2 vuotta sitten MM-kisojen aikaan, kun niin tota, isä oli täällä Tampereella, ja käytiin katsomassa pelejä, ja niin tota, siellähän nyt tuli sitten kaupungilla tietysti yhteiskuvan kysyjää ja tuolla kaljateltassa ja tuolla, kun tietysti ennen peliä oltiin ja tälleen näin, niin sitten siellä, niin kun, sen minä muistan kyllä niin kun aina, kun isä on siellä sanoi, jutteli joidenkin kavereittensa kanssa ja jopa herkistyi, että niin tuota, tuli tuosta kodauksesta kyse ja niin tuota, hän sitten esitteli, että poika on niin kun, todella kova niin kuin urheilija, että niin sanoo, että on niin kuin semmoisia asioita, että minne näkee, että mihin myös ikinä pystynyt. Ja että hän on niin kuin äärimmäisen ylpeä ja hän on ollut sitä aina vähän huono sanomaan, mutta niin kuin ihan silmät niin kuin huomasin, että vetisti sun mukaan. Minä niin kuin muistan sen aina, niin tota, minulla jostakin vaiheessa oli vähän semmoinen olo, että mitä hän vaikka mun vanhemmat niin kuin tietyllä tavalla niin kuin ajattelee siitä, että kaikki ihmiset hän ei näe välttämättä tätä asiaa niin kuin työnä. Mutta he on kuitenkin sitten nähnyt sen tietyllä tavalla vierestä asti. Ja niin tota, kyllähän se hyvältä sitten tuntuu, kun oma isä sanoo, että, niin tota, että siulla on niin kuin raskas ja rankka ammatti. Varmasti. Tietyllä tavalla. Niin tota, mutta sen on saanut sieltä isämallista tavallaan muista asioista, ei välttämättä just siitä podauksesta tai muusta, vaikka sitäkin on isä on joskus vähän harrastellut ja tuolla ja sitä on itse ihannoinut, mutta niin tuota, se, että se sieltä kuitenkin, niin kuin se, sieltä ne opit kuitenkin on, mutta ne on vaan kohdistunut eri asioihin. Tuo on hieno tavalla, että molemmilla vähän niin kuin käynyt tämmöisiä havahduksia, niin kuin vanhemmalla iällä, että aina sanotaan, että tuo mun isä, kun mä olin lapsi, mutta hei, me ollaan jo niin kuin varttuneempia, nyt en sano senioreita vanhemmat, me ollaan varttuneempia, ja sitten edelleen me nähdään omat isät siinä samassa roolissa, ja se on erittäin koskettava hetki, kun oma isä sanoo jotain tällaista, että, ja tota, sekin on niin kuin Tonikin sanoi äsken, että aina on ollut vaikea sanomaan näitä, ja alla niin isä kävi toi, että vasta vähän aikaa sitten sanoi, että hän rakastavansa sinua tavallaan, niin kyllä me miehet voidaan oppia uusia asioita, ja tavallaan Allan sanoi, että sä oot muuttunut paljon tässä muutaman viimeisen vuoden aikana, mutta niin on varmasti sun isä ja meidän isät on muuttunut, kun ne on kohti 6-70, me muututaan ja aletaan ymmärtää, ja ehkä semmoista pehmeyttä pystyy ja kehtaa enemmän demonstroida ja antaa ulospäin, että tota, jos me kiitäytetään tämä jakso siihen, niin jos on nuoria kuuntelijoita, niin se perspektiivi miehisyyteen, se tulee muuttumaan. Kaikki ne haasteet, epäonnistumiset, ne tulee muuttamaan sinua. Ja älä ehkä katso niin kapeakatseisesti asioita, koska sun perspektiivi, kaikki tämä, mitä tapahtuu sun ympärillä, sun elämään, miten sä näet muiden ihmisten toimivan, niin se luo meille meidän tulevaisuuden ja meidän aatteen miehisyydestä ja mitä on olla mies. Joten kiitokset Allanille, kiitokset Eino Oinoselle, ei Tonille. Tonilla lukee tuossa emäntänsä nimi, mutta tota, kiitoksia osallistumisesta ja tota, nähdään ensi podcast-jakson parissa.